mun lempikukkaan tiikerilija. Eli hän vierailee myös vanhainkodeissa ja muualla, eli tämä juuri tämä monipuolisuus tässä esiintymistaidossa on. Se on niinku tämmönen promotehtävä sitten. Kyllä, kaupungin, joo. Ja kestää sen kukkaisessa viikon ajan. Joo, tai itse asiassa se kestää kyllä niinku periaatteessa vuoden, mutta niinku tää niinku tää painotus on tässä kukkaisessa viikolla. Tässähän etsitään niinku keulakuva kukkaisessa viikolla. Tänään valittu vai? Ei, mut valittiin jo huhtikuussa. Meillähän Tampereen kaupungissa valitaan kukkaispormestari sekä kukkaistyttö. Ja kukkaispormestari on yleensä semmonen niinku Tampereen kaupungin sanotaan näitä merkittäviä. Onko sulla jotain, niin kuin, mikä sulla kiinnostaa erityisesti? Tai kiinnostaisi sisustaminen tai joku? No joo, mä kyllä tykkään sisustamisesta. Mä en ole kyllä vaan koskaan sisustanut muuta kuin oman makuuhuoneeni, mutta oikeastaan en mitään, mutta se kyllä kiinnostaa. Asuuko se yksin? En asu. Eli sun on kaikki edessä? Niin. Ihan, sähän on potentiaalinen asia. Niin.